Sanoppa monesti kun jäät tänään jummiin videoon. En jää kertaakaan. Heitä whippi. Pitääkö tää lerva? Upside down, se paino pitää saada upside down. Upside down. No, upside in the up. Ei up, vaan down. No, up. Down, yes. Haloo, mihin nää jäi? Sä keskivaikeutiin tähän. No ei mulla riitä voima tulla ylös sitä. Niin, tää on se ennenkin riittänyt. Aina ei onnistu. Mutta meikäläisellähän on se, että ei oikein mikään onnistu. Ja siltä se taas vaikuttaa, että remontin poikasta. Kyllä se lämmittää PRP-miehen sydäntä, kun Polarsen on rikki. Hei. Ladies and gentlemen, we got him. Joo. Mä oon kelkkamies, mut rajakin tällä. Joskus huoltoautovuoroa en kiellä. Jos hajoaa alusta tai en pala halusta, on auton rattia silloin kiva piellä. Näin se on. No vittu voin mennä Polarista, jos hajoaa tohon vituustoon. Kun on kiva tiimi ympärillä, niin silloin mennään rai. Tuhansia kilsoin, mukavia iltoi. Harmita ei kellään, kun lanan jälkeen mennään. Kaasua kun painaa, ei arkihuolet vaivaa. Ei kelkkamies, mikä pitää sut reitillä. No se on riittääkin, että se lopetti aikaa. It can't be! No! No! Kyllä se lämmittää.
Sulla ei ollut raapia alhaalla.